Heipä hei arvoisa videon katsoja. Tosiaan, Google pettää aina. Tällä kertaa he ovat päättäneet, että synkronointipalvelimeen ei ole enää pääsyä millään muulla selaimella kuin Google Chromilla. Ei edes Googlen ylläpitämällä Chromium-selaimella, avoimen lähdekoodin selaimella. Siinä menee vähän aikaa sulatellessa, että mitä tällä nyt oikein haetaan. Että he rampauttavat oman palvelunsa. Ja sitten tietenkin, mikä nyt on ihan täysin ymmärrettävää, että he rampauttaa niin kuin monia muitakin selaimia, jotka sitten pohjautuu tähän avoimen lähdekoodin kromiumiin. Okei, ei siinä sinänsä. Google voi tehdä näin. Totta kai se voi tehdä näin. Ää, Totta niin Googlen synkronointipalvelin ei ole avointa lähdekoodia, mutta se klienttipuoli, eli se kun äh, selain käsittelee niitä pyyntöjä ja ottaa vastaan, niin tota, se ilmeisesti on siellä Chromiumissakin avointa lähdekoodia. Ja siksi se on sisällytetty siihen niin kuin suoraan siihen Chromiumin koodiin. Mutta Google on nyt päättänyt näin, että tota, se rikkoo yhtiön käyttöehtoja periaatteessa, tai käytäntöjä, lähinnä käytäntöjä. Eli tota, tämän synkronointipalvelimen oikeudet tavallaan, niin kuin, sen käyttöoikeudet rajoittuu Google Chrome-selaimen. Eli sen pitäisi olla Google Chrome-selaimen yksin oikeus. Ja vaikka se on nyt se klienttipuoli on siellä avointa lähdekoodia, ja sitä voi periaatteessa käyttää miten vaan, niin tota Google sulkee kaikki muut yhteydet, paitsi ne, mitkä tulee aidosti Google Chrome-selaimesta, niin se sulkee ne yhteydet sinne, se, sinne tota synkronointipalvelimeen. Ja tämä tarkoittaa myös osaltaan sitä, että Google saattaa nyt pystyä kaappaamaan käyttäjien salasanoja hakuhistoriat, tai anteeksi hakuhistoria, nyt se on eri asia, mutta siis tai selaushistorian, ää, mitä siellä on, asetukset ynnä muuta. Eli tota, sä et pääse enää jatkossa muilla kuin kromella, siihen, siihen tota palveluun käsiksi. Ja tämä on aika jännää siinä mielessä, että kun ajatellaan sitä, että esimerkiksi jollakin Debianilla, joka perustuu siihen, että se on rakennettu pelkästään vapaista ohjelmista, niin sieltä sä pystyt kuitenkin lataamaan itsellesi Chromium-selaimen. Okei, joo, niin kuin mä sanoin, niin Chromium ei tule sisältä, tai se ei sisällä niin kuin koodia ollenkaan, mutta tota, tosiaan se ottaa yhteyden sellaiseen selaimen tärkeeseen toimintoon, joka sitten taas ei ole avointa lähdekoodi, niin se on vähän jännä, että se on mennyt läpi Debianilla, että sellainen, sellainen sovellus voidaan ottaa käyttöön, mutta sitten taas toisaalta, tai sinne, sinne tota niin valikoimiin. Mutta joo, eihän siinä se. Tässä on nyt isoin ongelma mun mielestä se, että tota, on monia käyttäjiä, jotka käyttää Chromiumia, koska se on saattanut olla oletuksenakin, varsinkin Linuxin puolella, oletuksena moneen, tota noin, monessa distrossa, oletusselaimena siis. Ja niiden ei ollut tarvetta koskaan muuttaa sitä, koska synkronointi toimii ja kaikki muut toimii. Sä pääset puhelimella, Chrome-selaimella, mikä on kanssa heti suoraan asennettuna, niin sä saat ne, yht, ne saat ne, samat tiedot tota noin, sieltä sun työpöydältä sit siihen ja vice versa niin, niin tota, ne nyt tässä joutuu, että 15. maaliskuuta tätä kuluvaa vuotta, niin, niin tota, synkronointi lakkaa toimimasta. Ja mä en tiedä sitten, että mitä se muuta tarkoittaa käytännössä, että tuleeko sieltä jonkunnäköisiä virhesanomia sitten yksi, kaksi, kun sä, aina kun sä avaat selaimen, niin siellä on, siellä on ilmoitus siitä, että ei saada johonkin rajapintaa yhteyttä nyt. Ja toisaalta tota noin, niin mä ymmärrän kyllä sen, että joo, että Google ei halua, että sen palvelimia käytetään tavallaan niin kuin ihan kenen tahansa toimesta. Että siellä tulee niin paljon niitä, niitä tota, pyyntöjä jatkuvasti, että, että se ruuhkauttaa sitten heidän puolta, mutta ajatellaan kuitenkin, että se on Google. Et jos, jos se nyt muutamia satoja megatavuja, mihin, mihin mahtuu niin kuin biljoonia yhteydenottoja johonkin synkronointipalvelimeen, niin tota, kuluttaa, niin en mä tiedä, että miksi tämä on nyt ongelma, koska tällä ne tekee nyt myöskin sitä, että ne ampuu myös jalkaan siinä mielessä, että kromiumin, kromiumin käyttöä niin tullaan rajoittamaan nyt sitten jatkossa. Eli, eli tota, ei, ei enää haluta alkaa tekemään projekteja, jotka perustuu kromiumiin, koska sieltä poistetaan ominaisuuksia, joille on sitten niin aidolla loppukäyttäjällä niin kun, on hyötyä. Ja tota, Eikö sitten Google enää halua sitä? Eikö ne halua ollakaan semmoisia dominaantteja dominantteja tässä hommassa, että tota heidän selaimensa, periaatteessa heidän selaimensa johtaisi sitten tätä tota muutenkin? Eli, eli tota, okei, okay, joo, eihän siinä sitten sanoa, että no, hanki, hanki tota noin, niin Google ja Chrome sitten, että eihän siinä ole sen, sen, sen että jos sä haluat Googlen synkronointipalveluita käyttää, niin sulla on siinä se vaihtoehto. Joo, niin on. Sulla on tosiaankin se vaihtoehto, mutta sitten muistetaan se, että sun täytyy ensinnäkin itse asentaa se selain, sun täytyy itse tehdä asioita sen eteen, että teet tällaisen muutoksen. Ja totta kai se joudut nytkin tekemään muutoksen. Mä nyt puhun näistä normoista, jotka asentaa Linuxin, tota, tai niillä on joku asentanut Linuxin, ja siellä on sitten Chromium jos ne on vaikka sanonut, että ne haluaa kromen niin joku nörtti on sitten halunnut laittaa siihen kromiumin, että se on periaatteessa sama asia, että et se huomaa eroa. Paitsi, että siellä ei ole videovainia ja näin, että miksi ei pyöri siinä. <laughs> Mutta tota, sin, sillä tav sin, sin, niin kuin tämä on nyt se, niin kuin se ongelma tosiaan, niin kuin, että se loppukäyttäjä on unohdettu tässä tällaisessa ihan turhassa, turhassa väittelyssä siinä, että rikkooko tämä nyt jotain ja ää, Joutuuko Googlen palvelimet koville sen takia, kun muutama hassu selain käyttää suoraan ää, tota noinen, Chromeen, tai Googlen synkronointipalvelinta? Mun mielestä Google pystyisi antaa tämän anteeksi ja hyväksyä sen, että okei, okay, ne vois tehdä sinne poliiseihin muutoksen. Ne vois tehdä sellaisen muutoksen sinne käytäntöihinsä, että tämä on ihan okei, okay, että... Chromiumille ja Chromium-pohjaisille annetaan tämä oikeus, että jos ne haluaa käyttää Google synkronointia, niin käyttäkää vaan, olkaa hyvä, siinä se on. Et niin mä en ymmärrä, että minkä takia tähän nyt te tartutaan niin, niin, niin hurjalla kädellä, että sanotaan jopa ihan päivämäärä, koska tämä loppuu. I, ehkä ei olla tosiaan otettu huomioon sitä, että se on ne loppukäyttäjät. Ja tämä ei tule kaatumaan myöskään niiden Chromiumin kääntäjien kääntäjien tota noin, päälle, vaan kyllä ihan Googleen. Eli tota, Googlehan tämä nyt aiheuttaa tämän, tämän, ongelman. Ja nyt nämä, nämä, on puhuneet, nämä kääntäjät tuolla Chromiumin keskustelupalstalla. Mä linkkaan sen linkin tuohon alas. Niin tota, siitä justiin, että kyllä he ainakin tulevat tekemään sen ilmoituksen siitä, että tota, ja isolla merkitsevät sen, että Google on tämän, takana, että, että tota, selain tässä ja tässä distrossa tullaan tota noin, niin, ää, sitä tullaan niin kuin heikentämään. Ja se on mun mielestä niin älytöntä, että tässä ei periaatteessa niin kuin Googlekaan haluaisi puhua siitä, että olisi kyseessä tietoturvaongelma, vaan justiin se, että koska yhtiön käytännöissä on tällainen, tällainen että näitä apeja näitä, näihin rajapintoihin ei saa mennä. Niin, tota, ja mistä jo puhuttu oikeastaan. Okei, okay, kyllä mä ymmärrän senkin, että jos sä rupeat tekemään jotain Googlen kanssa tai kenekään, kenen tahansa muun koodilla jotain, niin, niin lue, ne, lue kaikki ehdot, lue kaikki to, tasan tarkkaan, että vapaa ohjelma ei tarkoita sitä, että se aina ottaa yhteyttä myöskin vapaisiin sovellu- tai vapaisiin palveluihin. Et aina lukekaa ne. Tämä on ehkä se, Tämä on ehkä se opetus tässä, näin, niin kuin sitten tuonne kehittäjäpuolelle. Mutta tota, joo, Google kyllä, kyllä tämä menee nyt siihen piikkiin, että Google pettää. Että tota, joo, siellä on ehkä ollut siellä jossain yhtiön foliseissa, kun se ei ole edes ollut niin kuin välttämättä Chromiumin ehdoissa, vaan siis on ollut Googlen ehdoissa jossain tämmöinen, tota, että apeillaan näihin apeihin ja näihin palveluihin pääsee vain ja näillä, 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 että näitä ei saakaan käyttää. että vaikka meillä dokumentaatiossa on nämä merkitty tänne, että käyttäkää näitä, näitä avaimia, joilla te pääsette siihen ja siihen palvelimeen käsiksi tai palveluun käsiksi, mutta älkää nyt oikeasti käyttäkö niitä. <laughs> että niin kuin, what? Niin kyllähän tämä menee niin kuin Googlen piikkiin ihan täysin, että se, se, pettää nyt, se pettää kehittäjät, se pettää, se pettää ensinnäkin oman kehitystiiminsä tällä tällaisella toiminnalla, että tota, koska Chromium-käyttäjät antaa paljon arvokasta palautetta. Ja ne palautteet yleensä päätyy myös sit lopulta, siis ne korjaukset ja ne muut, ne päätyy sitten sinne Chromeen. Tämä on kyllä niin aivan käsittämätöntä, että tällaiseen ratkaisuun Google on sitten päätynyt. Ja tota, sitten siellä joku taisi kysyykin sitä, että siellä keskustelupalstalla, niin tota, että no voisiko yhtiö ehkä mahdollisesti muuttaa näitä ehtoja tai, tai näitä käytäntöjä, jotka nyt on jollekin niin helvetin tärkeitä. Niin, no ei ole, yhtiöllä ei ole nyt ollut intressejä lähteä vaihtamaan, muuttamaan näitä, niin kuin, ne intressit on tuossa niinku sata, sata sivua tätä keskustelupalstaa, kun on käyty nyt keskustelua, niin siinä on intressejä ihan tarpeeksi, mutta ei, ei, ei nyt, ei, yhtiö ei tässä, tässä taivu, näin. Että sellainen Google on, ja tarkoittaa sitä, että Lopettakaa. Lopettakaa Googlen palveluiden sovellusten käyttö, koska siis, siis ne haluaa tehdä itsestään se 90-luvun Microsoftin. Sehän on nyt nähty jo muissakin jutuissa. Ja tota, okei, palataan nyt takaisin tuohon synkronointitapaukseen. Eli tota, kun tämä synkronointipalvelu nyt loppuu muilta kuin Chrome-selaimelta 15. maaliskuuta, muistakaa, 15. maaliskuuta se loppuu niin tuota, se ei koske hirveän paljon käyttäjiä. Että lähinnä niin kun, ä, puhtaan Chromiumin käyttäjiä ja sitten tuota, noin, muutaman tällaisen niin projektiluontoisen tota, selaimen, selaimen tuota, noin, käyttäjäkuntaa. Mutta monet, esimerkiksi niin Brave, tai Microsoft Edge ja, ja, ja Opera, muut, mitkä kaikki käyttää Chromiumia omana pohjanaan, niin tota, niillä on sitten omat synkronointipalvelimet. Ja omat synkronointipalvelut. Ja tota... Sille, sille, sitten ei ole niinku nyt... Et, se ei ole niinku, Tämä ei ole niinku, tavallaan iso ongelma. Vaihtaako ne ihan oikeasti Chromeen? Se synkronoinnin vuoksi. Vai siirtyykö ne Firefoxiin? Siirtyykö ne etse Siirtyykö ne Operaan? Siirtyykö ne mihin? Vivaldiin? Mitä näitä on? Koska... Se, se, kun sä asennat selaimen, niin minkä takia sä enää haluaisit asentaa selainta ö, yhtiöltä, jo, joka aiheutti sulle sen, että sä joudut vaihtaa selainta? Eli niin kuin, ei sulla hirveätä luottopohjaa siinä ole. Käyt niin kuin loppukäyttäjänä enää. Niin, niin tota... En mä tiedä. Vaihtakaa Firefoxiin, vaihtakaa johonkin avoimeen lähdekoodin selaimeen, että tota, Vivaldi, Breivi, ehkä Etse. Mä en ole siitä edelleenkään ihan varma, että kuinka avointa se Etse on. Et tota, edelleen pohjautuu Chromiumiin. Linuxissa ei vieläkään synkronointia ole, ja Googlen synkronointia siihen ei tule. Että tota, se nyt on ihan saletti juttu se, että pitää odotella sitä, että Microsoft saa sen, sen, sen osan kuntoon. Et kyllähän tämä niinku, tää tuottaa ongelmia, ei vaan kehittäjille, vaan siis todellakin. Ne loppukäyttäjät on näköjään unohdettu tästä aivan täysin. Ja tämä on hyvin ylimielistä toimintaa Googlelta. Joo, eihän se ole mikään hyvän tekeväisyys mutta siis... Tämä on nyt toiminut kymmenen niinku, vuotta varmaan tämä, niinku, että... Sä saat Chromiumilla ottaa synkronointipalvelimeen yhteyden, jos haluat. Siellä jopa oli jossakin vaiheessa semmoinen mahdollisuus, että sä voit rakentaa oman synkronointipalvelimen tavallaan paikallisen synkronointipalvelimen. Ää, ei sinänsä, että se olisi oikea palveli, mutta se toimisi sille yhdelle selaininstanssille siinä paikallisella koneella. Tota, sitten se on otettu kanssa, se on riisuttua jo aikaa sitten koodista pois, että sitä ei Chromiumista löydy enää. Mutta siinäkin olisi ollut yksi ratkaisu sinänsä, että jos joku olisi sillä tavalla halunnut jotain siirellä, tehnyt jotain tunnelointeja ja sitä kautta saanut sitten selaimeensakin sen. Mutta siis se menee sitten jo säätämiseksi, mutta siis tota, ei, kyllä, kyllä nyt sitten puhtoista Chromiumista eroa, jos käytätte synkronointipalvelua Googlelle. Ää, salasanoja ei näille jäteille kannata missään nimessä antaa, että niitä kannattaa Bitwarden on hyvä vaihtoehto ja tota, salasana manageriksi. Sitten on myös vaihtoehtoja siihen, että miten sä voit niin kuin saada cross selain, tämmöisen niin monien eri selainten välillä toimivan bookmark-manageroinnin, eli, eli, mihin sä saat sun niin sanotut suosikit, niin, niin tota, sellaisia kannattaa katsoa kanssa, että niin kuin, on, tämä on vähän sellaista, niin kuin, että jos sä, jos sä luotat tavallaan jonkun, yhden tekemään, tekemään tällaiseen synkronointiin, niin siinä voi käydä sitten sillä tavalla, että se jää tosiaan oikeasti niin sun oma data ulkopuolella, niin kuin tässä voi nyt käydä. Jotku on sanonut, että ne tämän, tämänkin vuoksi tai tämän jälkeenkin jatkaa Chromiumin, puhtaan Chromiumin käyttöä, kun ne pitää sitä niin puhtaana, puhtaana sitä koodia, että siellä ei ole mitään google juttu, se oli synkronointikin, kyllä siellä on, että tota, se ei ole mitenk, millään tavalla puhdas, että kannattaa katsoa breiviä siinä kohtaa, että, että tota, sieltä on ainakin google otettu pois, mutta siellä on kyllä paljon muuta, muuta sitten sellaista, mikä ei ehkä niin kuin ole valmis päivänvalolla. mutta siis, siis, joo, en mä tiedä, Google petti tälläkin kertaa ja tota, nyt se petti niin monella osalla, että en tiedä. Mutta tosiaan joo, katsokaa sellaisia juttuja, millä te voitte tota, sellaisia sovelluksia, apuohjelmia, joilla te voitte synkronoida sen sellain datan johonkin muualle ja mielellään paikalliseen tiedostoon mikä sitten jakelee niitä muille selaimille. Sellaisia on olemassa. Mä en, mä en ole hirveän hyvä antamaan pelkästään jotain sovellussuosituksia äh, sinällään. Et, tota, mä haluan, että te otatte itse selvää DuckDuckGo ja laittakaa hakuun et, tota, noin, paikallisia äh, suosikkimanagereita, äh, salasanamanakereita näin tällaisia näin. Niitä on vaikka kuinka paljon. Valitkaa omanne. Mutta ei siinä se. Täältä. Tää.